Kuulantyönnön lajivalmentaja Konni Karsson. Millainen laji on kuulantyöntö? Vaikka se ehkä suurelle yleisölle näyttää siltä, että se on aika tylsä semmoinen isojen miesten laji, niin se kuitenkin vaatii aika paljon muutakin. Naisilla on kevyempi kuula, ne työntää 4 kilon kuulalla ja miehet työntää 2,6 kiloisella kuulalla. Että muuten vaatii ihan samat ominaisuudet. Mitä kuuluu kuulantyöntäjän harjoitteluun? Siihen kuuluu aika monipuolista harjoittelua, että kuulantyöntäjät tekee melkein kaikki, mitä kaikki muutkin yleisurheilijat tekee, juoksee, hyppii ja tekee voimaharjoituksia. Ja lajiharjoituksia tietysti on paljon ja kestävyysharjoittelua, uintia, hiihtoa, juoksemista. Että aika monipuolinen laji. Millaisia ominaisuuksia kuulantyöntäjältä vaaditaan? Aika paljon voimaa, mutta se voima ei saa olla sellaista raakaa, jäykkää voimaa, vaan se pitää olla räjähtävä ja pitää olla sekä voimakas, räjähtävä että kimmoisa ja sitten pitää olla vielä hyvä rytmitaju, että osaa teknisesti työntää oikein. Millainen tilanne on suomalaisessa kuulantyönnössä tällä hetkellä? No, sanotaan, että sekä hyvä että huono. Meillä ei ole aikuisurheilijoita juuri ollenkaan, kun taas sitten lupaavia nuoria on tulossa aika paljonkin. Yrittää vaan saada heidät innostumaan entistä kovemmin tähän hommaan, niin kyllä mä uskon, että tästä vielä noustaan, tai varmasti noustaan. Että se vaatii vaan nyt työtä jokaiselta. Mikä on kuulantyönnössä parasta? Kyllä se on varmaan se, kun saat sen teknisesti hyvän työnnön ja astut ulos ringissä, niin se on hyvä tunne. Oletko seuraava suomalainen 20 metrin ylittäjä? Toivottavasti. En mä tiedä, ainakin pitää mennä ennen Rio de Janeiro, että mä pääsen sinne.